Mikko Ilonen, mikä auto sulla on? No, Audi S6 viime vuoden lopussa vaihdettu Pemarista tuohon noin. Ja se oli oikeastaan sellainen perheen yhteinen päätös, että päästiin hakemaan jotain muuta. Mitäs te lähditte tältä autolta hakemaan? No, itse asiassa vaimon idea oli se, että hän haluaisi niin kuin ajaa tavallaan maan tasalla. Ja meillä oli sitten tällainen katumaasturi, oli edellinen versio, niin se ei ikinä tuntenut, että on kovin mukava ajaa sieltä ylhäältä. Tuntui jotenkin, että oli kulmat hukassa. Niin nyt se on ollut tyytyväinen, että saa olla takamuslattiassa ajalla. Sehän on tietysti tärkeintä, että vaimo on tyytyväinen, mutta kuinka tyytyväinen sä oot tähän? No, sehän on tuollainen kombinaatio kaikille sopiva, että vähän tilaa on ja sitten on tuollaista poikamaista voimaa löytyy ja noin, ja vaimo tykkää ajaa, niin mikä sen parempi, kun siinä on niin kuin kaikki samassa koossa. Ja. Minkälainen auto tää on ajaa? No, kyllähän tää on tasapainoinen. Suhteellisen voimakas, mutta ennen kaikkea aika turvallinen auto ajaa, että kulkee kuin raiteella, kelissä kuin kelissä. Että Suomessa kun ollaan, niin talvella kun tulee lunta aika reilusti välillä, niin kyllä tämä niin kunnon lumessa menee, niin kuin tuntuu, että juna ajaa. Se on kiva tunne. Tehoja autosta löytyy aika rutkasti, joo. Kuinka usein tekee mieli painaa. No, kyllä sitä joskus tietenkin haluaa kokeilla päästä niin kuin liikenteeseen kanssa, niin kuin sujuvasti ja nopeasti. Niin kyllä se niin kuin on tiedossa, miten se liikahtaa ja kyllähän se liikahtaa sitten ihan. Et joskus ehkä tuolla lähikeskustan punaisissa valoissa. No, niin. Sitä ei ole tapahtunut, eikä se ole tapahtumaan. Tässä sun leipälajissa golfissa vaaditaan rautaisia hermoja. Kuinka hyvin sulla pysyy hermot kasassa autoratissa? No, kyllä itse asiassa aika hyvin pysyy. Että, kyllä mä ihmettelen, että aika paljon kuitenkin ulkomaillakin ajellaan ja ollaan sitten erilaisten kuskien kyydissä, niin ehkä mulla se hermo palaa eniten silloin, kun mä oon kyydissä. Ja kyllä mä itse haluan olla ratissa. Oletko sä hyvä kuski? En mä pidä itteni minä mestarikuskina, että ailen suht rauhallisesti, mutta kyllä mä tuon auton saan kääntymään niin kuin liukkaalla tai kuivalla, niin se kyllä niin kuin, siinä on sen verran teho, että kyllä se sitten niin kuin kääntyy, jos tarvitaan. Kuinka paljon sulla tulee seurattua automarkkinoita? Kyllä mä jonkun verran reissussa, kun on, niin on aikaa näpläillä vähän internettiä, niin kyllä mä seurailen autoja. Jonkun verran katselen uusia autoja, vanhoja autoja, erilaisia hintoja, mutta kyllä siinä yleensä niin kuin enemmän tulee niin kuin hikipintaa, kun katselen niitä hintoja, mitä niissä Suomessa maksetaan. Sä tuossa kesäkuun alkuun voitit Euroopan kiertueen Tukholman turnaukseen ja sieltä sellainen 250 000 euroa shekkinä. Minkälaisen auton meinasit sillä rahalla hankkia? Mä en meinaa hankkia sillä, mutta jos tulisi sellainen pakottava tarve, niin kyllä se olisi kiva esimerkiksi tästä samaisesta niin RS-versio, niin olisi se niin kuin mielenkiintoinen auto. No, siihenhän saisi ihan hyvin uppoamaan palkintoja. No, siihen saa uppoamaan kyllä ihan varmasti. Valitettavasti se raha ei ole mun käsissä ja se jonain päivänä tulee olemaan, mutta tällä hetkellä. Yritys on meillä pelaa tätä kohtia. Mä saan sitten palkkaa jossain palkkaa.